Best for Soil on kansainvälinen verkosto neljän parhaan käytännön käynnistämiseksi maaperän terveydelle Euroopassa. Hei, olen Saskia. Yhdessä työtovereidemme kanssa kahdeksasta maasta olemme kehittäneet verkoston ja tietoa maaperän terveyteen liittyen. Se, kuinka teemme sen ja mitkä toimenpiteet voi toteuttaa terveellisen maaperän parantamiseksi ja ylläpitämiseksi, näet tästä videosta. Löydät myös videoita tarkemmilla tiedoilla katsomalla Best for Soil-videoitamme. Best for Soil on osa maanviljelyksen Euroopan innovaatiokumppanuutta, EIP-AKRI. Pestforsoil tutkijoille, maanviljelijöille ja neuvonantajille 20 eurooppalaisesta maasta on kerännyt tietoa maaperän kantamista sairauksista ja tuhoajista ja muodostaa parhaat käytännöt maaperän terveyden ja hedelmällisyyden ylläpitämiseksi ja parantamiseksi. Best for Soil auttaa lääketieteellisten toiminnan harjoittajia 1. antamaan maaperän kantamispatogeeneista ja sukkulamadoista tietokantoja jotka vaikuttavat kasvustoihin, ja kaksi, jakamalla parhaita käytäntöjä niiden käsittelemiseksi. Kaikki tiedot on annettu 22 Euroopan kielellä. Yhdessä ne rakentavat kokoelman lähestymistavoista maaperän terveyden parantamiseksi. Maaperän terveys on maaperän kyky selviytyä sairauksista ja tuhoista, populaatiotasojen riittävän alhaisena pitäminen jotta maaperä ei kärsisi vahinkoa. Pitkäaikainen intensiivinen maanviljelys laittaa painetta maaperän terveyteen ja yhdensä lisääntyvien rajoitusten kanssa synteettisiin torjunta-aineiden kanssa on suuri tarve vaihtoehtoisille menetelmille maaperän kantamien sairauksien vaikutusten käsittelyyn ja minimoimiseksi. Vuoroviljelyn optimointi ja joiden kulttuurillisten käsittelylähestymistapojen sisäistäminen minimoi maaperän kantamien sairauksien mahdollisuutta, jotka saavuttavat ekonomisesti tärkeän kynnyksen, jos edes ilmenevät ollenkaan. Best for Soil tietokannat ja päätökset tukevat välineitä, jotka auttavat yksilöllisiä kasvattajia suunnittelemaan vuoroviljelyä ja sisäistämään parhaat käytännöt terveen maaperän saamiseksi. Parhaat käytännöt terveen maaperän rakentamiseksi ja ylläpitämiseksi sisältävät terveen maaperän, johon sisältyy kompostin sovellutus tai orgaaniset muutokset ja vihreän lannan tai peiteviljelyjen käyttö. Nämä lähestymistavat voivat lisätä satoisuutta, parantaa maaperän terveyttä, lisätä maaperän orgaanista ainesisältöä ja voivat vähentää patogeenien populaatiota tai ehkäistä niiden ilmenemistä. Muita lähestymistapoja voidaan käyttää patogeenien ja sukkulamatojen epidemioiden hävittämiseksi samalla terveen maaperän ylläpitämällä kuten anairopisen maaperän desinfioinnilla ASD ja biosolarisaatiolla. Kaikkiin tietoihin päästään Pestforsoil verkkopalstan kautta mukaan lukien avoin pääsy tietokantoihin, blogiin, videoopastus ja tiedotuslehtiin. Kaikki lääketieteellisen toiminnan harjoittajat voivat aloittaa suoraan sopivan vuoroviljelyn ja innovatiivisen strategioiden sisäistämisen hallitakseen maaperän kantavia patogeeneja ja parantaakseen maaperän terveyttä. Best for Soil-välittäjät tukevat lääketieteellisen toiminnan harjoittajia 20 maassa tiedotustapahtumissa tai alueellisissa konferensseissa. He voivat järjestää pyynnöstä työpajoja paikallisille ryhmille, jotka ovat enemmän kiinnostuneita Best for Soilin edistämisestä nimenomaisista aiheista.